Jyväskylän yliopiston viestintätieteiden laitos. Mystinen akateemisuuden kehto. Mutta mitä siellä opiskellaan? Valmistuuko sieltä muitakin kuin toimittajia? Me viestinnän opiskelijat tiedämme parantavamme maailmaa, mutta mitä muut kanssaihmiset ajattelevat? Selvitimme mielikuvia siitä, mitä on puheviestintä tai yhteisöviestintä. Entäpä salaperäinen oppiaine nimeltä kulttuurien välinen viestintä? Kulttuurien välinen viestintä. Jonkinlaista viestintää se on. Kulttuureja on monenlaisia. Ehkä se voi olla niin kuin yhteiskunnan sisällä tai yhteiskuntien välillä. Olisiko se sellainen, että te tutustutte eri kulttuuriin ja sitten varmasti juttelette kulttuurista ja kysytte muista ihmisistä eri kulttuurista, minkä on niiden kulttuuri ja sitten te vaan ajatelte niiden kaikki kulttuurien eroa. Kulttuurien välinen viestintä. Ajattelisin kulttuurien vähän erilaisten kulttuurissa olevien ihmisten välistä viestintää, jotka on niin kuin esimerkiksi vaikka eri maista olevien ihmisten välistä viestintää. Tulisi ensimmäisenä mieleen. Erilaisiin kulttuuriin liittyviin ammateihin ja varmasti pohjana melkein mihinkä vaan. Jaa. No, ehkä siinä sitten näyttelijät käy kirjailijoiden kanssa kaljalla. Yhteisöviestintä voisi varmastikin tutkia, miten ihmiset suhtautuvat tiettyihin asioihin ja sitä kautta tutkimustuloksilla ehkä yrittää muuttaa jotain tiettyä asiaa ehkäpä. Se varmaan liittyy jotenkin, just mitä puhun organisaatioiden vastaavanlaisten laitosten tai sitten ihan niin kuin yleisesti yhteisöiden niin kuin kansojen tai porukoiden, työporukoiden tämmöisten sisäistä ja ehkä ulkoista kommunikaatiota. No, kaupungin sihteerejä esimerkiksi, tai jotka antaa tiedotteita kaupungin asioista tai jonkin julkisten yhteisöjen asioista eteenpäin. Yhteisöviestintä mun mielestä tarkoittaa, että myöskin niin kuin kansalaisia heille viestitetään ja neuvotaan ja niin kuin sanomalehti viestintä ja tämän tyyppiset mulle tulee mieleen. Puheenviestintä. No näin niin kuin sosiaalista kanssakäymistä niin kuin ihmisten kanssa enemmänkin tässä tällä tavalla juurikin. Kyllä. Mitäs sulle tulee mieleen sanasta puheenviestintä? Sosiaalinen kanssakäyminen. Puheviestintä on todennäköisesti tätä, että yritetään opetella puhumaan selkeästi ja sitten niin kuin, hirveän vaikea nyt selittää, mutta jollain tavalla ehkä opetetaan myös niin kuin esiintymään ja tuomaan niin kuin uskottavasti asioita ihmisille, jolloin niin kuin asiat kerrotaan uskottavasti. Jonkunlaista kokemusta omasta mielestäni on puheviestinnästä, koska olen sitä omasta mielestäni tarvinnut. Puheviestintä mun mielestä varmaan käsittää kaikkea viestintää, niin kuin, että ihan esiintymistä tai sitten niin kuin ihmisten välistä viestintää eri yrityksissä ja kaikissa. Niin kuin käsittäisin sen näin. Puheviestintä on ihmisten kommunikointia keskenään ja siihen liittyy monenlaisia, sanottaisiko, monenlaisia tapoja toimia. Olen itse joutunut joskus tekemään töitä tavallaan puheen avulla, puhumaan ihmiset ympäri, jos ei muut. Tietysti minä ymmärrän puheviestinnästä niin laajasti, että ei siihen riittäisi yksi kameran muistikortti nyt sitten kuvata sitä. Ei mitään. No tässä tilanteessa puheenviestintä oli ainakin sellaista sanatonta kommunikointia, kun Saimia ei huvittanut puhua, niin se oli kuitenkin puheenviestintää, vaikka ei Saimi niin kovin paljon mitään puhunut. Sitä se varmasti on. Monenlaisia mielikuvia löytyi viestintätieteiden oppiaineista. Osa oli lähempänä totuutta kuin arvasikaan, kun taas toisille lisätieto ei olisi pahitteeksi. Mitä olisit itse vastannut?
Vastauksia sekä tarinoita löydät verkosta.